Heiskanen. Ei voi olla totta. Isabella Holm. Enpä olis koskaan arvannut, että sä tuut pyytää mun apua. Mä en oo pyytänyt sulta yhtään mitään. Tunnette sitä toisenne. Sanotaan nyt vaikka näin, että me ollaan tän daamin kanssa vietetty muutamia hyvin intiimejä hetkiä. Vain koska sä kidnappasit mut. Ei lähdetä nyt miettimään näin vanhoja juttuja. Ne on kauhean tylsiä. Eikös tärkeintä ole se, että teillä on hyvä mies hakusessa? Ja mä olen tässä. Jaksaa! Hyvinhän se meni. Otetaan toinen rundi. Ei, tää riittää ihan tältä erää. Oh, vitsi orjaviiskuri. Mitä keräsit? Elias. Ai, te olette lenkkikavereita. Ei ihan sattumat törmättiin. Opetin Cindy vähän juokseen. Se kiihdyttää kuin neiti. Tuu mukaan ensi kerralla. Mä tähdän skippaa. Onks kaikki hyvin? Joo, koulukiireitä vaan. Mä menen tekemään läksyt. Ei täällä ole kaikki hyvin tuolla jatkella. No ei niin. Mulla on niin paljon kiireitä, että mä en ole ehtinyt kysyä sen kuulumisia. Sen jälkeen, kun toinen yrittää ajaa sun päälle moottorikelkalla, niin luottamus ei ole kovin korkealla. Niin siis tää tapahtui vasta sen jälkeen, kun tää daami vasikoi musta poliisille. Sitä paitsi eihän mä ois osunut suhun. Senhän tuli joku äijä ja viihteli eteen. Se äijä oli Ismo. Hyvä, ettei se kuollu. Tää tapaaminen on kyllä varmaan pirteintä, mitä mulle on tapahtunut pitkään aikaan. Mä oon tuhlannut aikaani nyt ihan tarpeeksi. Tule. Mielelläni. Se on mukava kuulla, että sulla menee huonosti. Toivottavasti sama meininki jatkuu. Teidän olisi pitänyt kertoa mulle, että Seppo on ollut niin lähellä ratketa. Enhän mä voinut lähteä parhaasta kaveristani juoruamaan. Sitä paitsi Seppo on pysynyt erossa viinasta. Kyllähän se sillä tavalla on, että minä itse sitä viinaa kurkkuuni kaadan tai olen kaatamatta. Tiedät varsin hyvin, että me ollaan aina valmiita auttamaan sua. No en mä teidän apua väheksy yhtään, päinvastoin. Mutta tää on yhden miehen sota ja on vaikea ottaa apua ulkopuolisilta. No entäs niiltä, jotka on samassa tilanteessa sun kanssa? Niin. Eikö se AA-ryhmä toiminut sulla viimeksikin? Mua ei ainakaan ymmärtänyt pelihimossani kukaan muu kuin sellainen, joka on käynyt samaan kiirastulen läpi. Ja jos sulla on vaikea mennä sinne kokoukseen yksin, niin mä voin tulla sun tueksi. No, ei tarvitse. Ei, kyllähän me tullaan sua saattamaan ja viedään vaikka sisälle asti, jos tarve vaatii. No, ovelle voitte lähteä saattamaan. Kyllä mä siitä osaan sitten loppuun asti itsekin. No niin. Ahterit ylös. Lassen koulu alkaa. On kouluni käynyt. Kuulkaas, tällaista herkkupalaa ei löydy parhaimpienkaan koulujen tarjottimelta. Minä aion nimittäin kertoa teille suurimman salaisuuteni, jota teidän tulee vaalia kuin kalleinta kulta-aarretta. Kerro! Me halutaan vaalia! No niin, Joonatan myös. Nimittäin on käsillä se hetki, jolloin minä aion liittää teidät sukupolvienni katkeamattomaan ketjuun. Hyvät herrat, te opitte tekemään hirvipaista. Jotain jännempää. Se on jännintä maailmassa ja taito, jonka jokainen sievinen tulee osata. Onko tämä heittämistä nyt pihalle vai? Päinvastoin. Minusta on aivan mahtavaa, että me asumme äijäporukassa. Asuhan on Liisakin täällä. No, se on väliaikaista. Mahtavaa on myös se, että meidän äijien ei tarvitse korostaa miehuuttamme vaarallisten ja väkivaltaisten kamppailulajien parissa. Joo, tiedetään jo. Minkä kamppailulajien? Unohda. Vaan asiat hoidetaan puhumalla, ei nyrkeillä. Onko selvä? Joo, tietysti.
Talo tarjoaa. Kiitos. Luojan kiitos siitä Isabella säädöstä, ei tullut mitään vakavampaa. Onneksi te molemmat olette täällä. Ja niin, ootko kuullut jotain uutta? En. Ootteko te? Mitäs te salaatte? No ei mitään sellaista, mistä sun pitäisi stressata. Tehän olette aiemminkin touhuneet mun tietämättäni. Ja aika huonoin tuloksiin. Viimeksi oli kyllä Sergei, joka sekoili se Skidin kanssa. Tällä kertaa kyllä mukasit se. Pitäisit paremmin käppiksessä kurissa. Mä oon hoitanut se homman jo. Mitä Isabellasta? No, se oli Liisan kanssa hommaamassa jotain rikollista, joka on ottanut meidän puolesta selvää siitä kiristäjästä. Ja Liisa otti sitten yhteyttä mun yhteen vanhaan vankilatuttuun, joka pyysi multa apua. No siinä vaiheessa mä tajusin, että Isabellalla on tässä näppisä perissä. Eikö se nainen osaa koskaan hillitä itseään? Koko ajan pitää olla tunkemassa nokkaansa muiden asioihin. Mä rauhoitun nyt. Mä oon hoitanut se homma jo. Ja mä varmistin, ettei sana lähtenyt leviämään piireissä. Missä se nyt on? Kotona. Tee sille selväksi, että soololta soololta. Hyvä. Hyvin toimittu. Niin se matsi olisi tänään vai? Joo. No mut hei, palataan asiaan. All right. Moi. Sähän lupasit, että et sä enää matsaa. Joo, nyt olisi kunnon raha tiedossa. Niin sä noin epätoivisesti tarvit massia. Sä saat maksettua sille Mikolle jo. Joo, mutta kai mä nyt haluan, että mulla jää jotain taskun pohjalle. No pyydä Ossin lisävuoroi. Mä luulen, että se antaa mulle potkut kohti, jos mun ja Sintin välit vielä lämpöä. Vieläkö sä yrität sitä varattua naista? Mitä mä sille vois, se itse tykkää musta? Just. Kohta sun ei tarvi nostaa kehää ollenkaan. Ossi vetää sua turpaa muutenkin. Joo, sopii tulla yrittää. Ja niinku kaikki muutkin. Et sä voit tehdä niinku mulle. Niin meillä sovittu tää juttu. No joo joo. Mut mitä sit kun tulee vastaan tyyppi, joka ei annakaan anteeksi? Saat maksella vahingonkorvauksia loppuikäs. No sä oot ihan oikeassa. Mä skippaan tän matsin. Moi. Moi. Hei, mentäisikö illalla leffaa? Miksi? Sä et aamulla suostumassa puhumaan. Ei sitten. Mä olisit kysynyt vähän aikaisemmin. Mulla on iltavuoro. Mennäänkö toinen kerta? Joo. Ei, pitää mennä. Asiakas odottaa. Moi. Ootte te ainakin puheväleissä Ossin kanssa. Joo, mutta ei paljon muuta. Miten sulla ja Kallella? Vieläkö sun yhtä jänä? No joo, mä haluaisin olla sen kanssa koko ajan. Siitä kannattaa pitää kiinni. Hei, mitä Eliakselle kuuluu? No varmaan ihan perusteinimeininkiä, kuin niin. Anteeks, mä jotenkin hetkeksi unohin, että sä oot sen äiti. Mä enemmän virallisesti olekaan. Niin, mutta Elias, sehän nyt on niin itsenäinen tyyppi. Sebastiankin ihmettelee, että miten siellä voi olla niin aikaansaava poika. On kiva kuulla. Musta vaan väli tuntuu, että mä kuulen sen elämästä kaikilta muilta paitsi siltä itseltään. No se, mitä mä Eliasta tunnen, niin se on myös tosi avoin. Jos sä haluat tietää jotain sen elämästä, niin sun täytyy vaan kysyä siltä suoraan. Oisinhän mä tietysti voinut yrittää siirtää sen huomiseksikin. Mutta kun tää mun ja Liisan suhde, se on niin herkässä vaiheessa. Älä turhaan. Totta kai sä menet Liisan kanssa treffeille. Ja Helenako on edelleen lähdössä saati. Juu. Ja eikä sitä nyt aikuinen mies tarvitse kahta ihmistä saattamaan yhteen AA-kokoukseen. Hauskaa iltaa. Hei. No niin, joko sä oot valmis viemään ukkos sinne piinapenkkiin? Voi kulta. Mä taisin just, että mun pitäisi täällä selvittää vielä yksi työasia. Jaa, no ei siinä mitään. Voi kun mä voisin revetä kahteen paikkaan. Ei käy, sehän olisi kauniin vaimoni loppu. Totta kai sä hoidat hommat täällä. Ja Ismo on sun tukena. Juu, on. Ja mä lupaan, että mä tuun ensi kerralla. Sopiiko? Sopii. Eikä sitä nyt aikuinen mies tarvitse koko ajan kädestä pitäjää. No niin, ei muuta kuin sinne vaan. Noin!
kunnolla ja luukku auki. Ai. Kuvitteleeko se yksi sankari kävelevänsä valmiiseen pöytään? Mä käyn hakemassa. Käy. Näin meidän kesken, niin sä voisit pitää vähän Joonatan ja silmät. Mulla on täyttä luottaa siihen, että se pysyy erossa vaikeuksista. Joonatan ei ole kotona. No missä välissä se ehti levahtaa? Mä näin, kun se pakkas salivaa. Töihinkö se meni? Ois voinut ilmoittaa. Syököön kynsiä. No, mä en usko, että se lähti duuniin. No mihin se? Menikö naisiin? Mitä sä sellaisesta tiedät, hei? Onko sulla jotain kerrottavaa? Näin, ole hyvä. Kiitos. Toivottavasti maistuu. Älös mene mihinkään. Alahan selittää. Mitä? Mä haluan tietää, mitä sä oot taas touhuna meidän selkien takana. No, hoitanut lastani ja seuraavaksi mä ajattelin hoitaa työvuoroni. Sopiiko se sulle? Älä viitsi viisastella. Montako kertaa mun on tolkutettava, että tietyt asiat ei kuulu sulle? No ei tarvitse muistuttaa enää kertaakaan. Tuntuu, että tarvitsee. Kun sä jo toistamiseen toimit ominpäin ja sotket asiat. Uskon nyt jo! Te saatte hoitaa omat soppanne tästä eteenpäin ihan itse. Mä uskon sua. Toistaiseksi. Ja oon kiitollinen siitä, että sä et aiheuttanut enempää ikävyyksiä. Eihän mulla mitään hätää ole. Näkeehän sen, että sua ahdistaa. Katariina sanoi, että Cindykin oli kyselyssä pointias. Cindy? Miksi? Mitä mä ymmärsin, niin varmaan sekin haluaisi olla osa sun elämää. Sillä on ollut tässä nyt kaikenlaista, niin kuin sullakin. Varmaan puhuminen auttaisi teitä molempia. Häiritseekö mä? Et ollenkaan. Tulit sä tapaamaan Madlenaa? En ku sua. Mua? Jos sulla ei ole muuta, niin haluaisit sä nähdä tän? Elämä on ihanaa. Mä voisin nähdä ton vaikka kuinka monta kertaa. Niin mä muistelinkin. Tuu peremmälle. Viski? Tai saisinko sen saman tien tuplana? Totta kai.
Sä se olet niinku halpa viini. Happanet vanhetessasi. Mitä sä vielä haluat? Enkö mä viimeksi tehnyt selväksi, että mä haluan olla sun kanssa missään tekemisissä? Enhän mä nyt voinut jättää neitoa pulaan. Katsos, mä päätin pikkusen ottaa asioista selvää. Kävi muuten ilmi, että tää sun mestas on aikamoinen rahanpesula. Teit sä jotain korjauksia kirjanpitoon? Tää on viinitilaus. Eikä mulla ole aavistustakaan, mistä sä puhut. Älä höpötä. Homman nimi on nyt hyvin yksinkertaisesti se, että joko mä oon poliisisedille hyvin puhelias kaveri, tai sitten sä maksat, ja musta tulee yhtäkkiä todella hiljainen. Ei poliisit sua usko. Ootko aivan varma? Mistä se pois? Fiksu tyttö. Tervetuloa, hyvä yleisö! Edessä on kutkuttavan jännittävä ilta! Tänään säästetään veikoja pirttiin! Panokset ovat entistäkin kovemmat, sillä voittajalle on luvassa jättipotti! Antakaa ääntä vanhalle tutulle, raakkalaismaiselle Rambolle! Voittoputkessa oleva Rambo saa tänä iltana vastaansa uuden yrittäjän. Tervetuloa! Julmaakin julmempi! Taistelukenttien kauhu! Majuri! Nyt loppuleikki. Toista senttiä punaviiniä. Tai laita 24, kiitos. Me kaksi taidetaan olla samassa junassa. Mitäs teet täällä? Mä oon sit kurin, mä tein muuta ei pysty. Mä en sua vastaan ottelemaan. Ootteks te valmiit? Aina. Hyvä yleisö, Rambo vastaan, majuri. Anta pao! Noni, anna tuolla, näytä, kuinka kova jättä saa. Ei mä haluu satuttaa sua. Mä tehnyksellä. Ei tunnet, mikä maksaa. Jengi haluu rauhoilleen vastinetta. Me lämmitellään tässä, et nää. Poliisi, kaikki liikkumatta. Mitä helvettiä? Mä tiedän, että sulla on ollut omiakin huolia.